Gothic ilmestyi 2001 ja oli saksalaisen Piranha Bytesin tekemä peli ja roolipeli, avoimen maailman roolipeli vielä kaiken lisäksi. Ja se sai jatko-osan, mutta se on jäänyt nyt vähän niin kuin kulttiklassikkona elämään. Ja että monet ihmiset niin kuin tykkää siitä todella paljon ja kertoo, että siellä oli todella hyvin suunniteltu se maailma ja kaikki tehtävät ja kaikki mitä siihen liittyy. Ja ylläri pylläri, siitä on tulossa remake. Eli ne ei jatka sitä tarinaa, vaan ne periaatteessa tekee sen alkuperäisen pelin niin kuin uudestaan. Ne tietää, että siis taistelu ja kaikki muu oli vähän tökkivää, ei ollut kovinkaan mukava pelata. Mutta että peli itsessään on tosi, tosi hyvä. Joten siitä on nyt julkaistu Steamissa pelattava tiiseri, ihan tämmönen prototyyppi. Ja ihmisiltä pyydetään palautetta siitä, mikä on todella hieno, hieno tapa niin kuin tehdä peliä. Eli tosiaan niin kuin, tää on varmaan kohtuullisen raakille, mutta katsotaan. Mun tässä niinku kontrolleri. Missä on hiiri? Tässä ei ole hiirtä. No, näppäimet toimii. Okei, VASD. Hiiren liikutetaan kameraa. Dash, just talk, cross. Nyt se on kontrollit tarkkeinen. Okei. Kaikki näyttäisi olevan suunnilleen kunnossa. Toivottavasti tämä nauhoitus ei vaan kärsi tästä näin. Mitään optiota mä en ole muuttanut jotenkin. Toivotaan parasta. Ja tässä on ideana tosiaan, että sut on vankina niin pistetty tämmöiseen paikkaan. The Kingdom of Britannia. United by King Robar II. During the long years of his reign, he was able to defeat all foes of his realm. All except one. Urgit. The war against the orcs took its toll, and the prisoners of the realm had to pay the price. The king needed swords for his army, and every man guilty of a crime, no matter how insignificant, was forced to work in the ore mines of Corinnes. To make it impossible for them to escape, the king sent out the best magicians of the kingdom to create a magic barrier around the entire valley. But something disturbed the delicate structure of magic. We were trapped inside our own barrier. The convicts took control of Corinnes. The king had no choice. He had to negotiate. He needed the ore. But his former slaves now demanded a high price. Month after month, the king supplied everything the prisoners needed in exchange of tons of ore. Until the present day. Another convict was brought to the lift. He did not know, but he would change everything. Eli me ollaan taas sankarihommissa. Tai antisankarihommissa, vähän riippuu. Pitäisi olla niinku, tässä oli, alkuperässä oli niinku kolme eri osapuolta, mihin sä saatoit liittyä. Ja juoni itse asiassa meni tasan tarkkaan sen mukaan, miten sä valitsit sen. Low risk, high return, they said. You'll never get caught. Of course. Now it's just you and me, my friend. No weapons, no food, just a simple scroll. Who are you and how? What's happening down there? Here? What the? Oh!
That was close. Oh, shit! Pahuksenmoinen alfa-demo. Alright, easy. This is gonna... Mä en ole alkuperäistä itse pelannut, joten en tiedä, alkaako se samalla tavalla. Samassa roolissa sä oot kuitenkin vankina, mikä lähetetään tuonne. Oh, god damn it. What the hell just happened? I'm in one piece. Oh, thank God, no blood. Oh, where's the scroll? Oh, it's all right. Great. Okay. Let's move on. Tämä on joku viesti, mikä pitää vielä. Mulla on tuossa räpsin, mä otan sillä kuvia. FPS on tuossa oikeesti. Ei oo ihan täysin optimoitu tää peli. Nähtävästi. Mulla täytyy Taisin vaan tykkää siitä, että sitä nautetaan. Good. That'll do. I hope. Where are we? What a mess. What's going on here? Selkeästi jotain nyt Witcher-tyyliä haettu tähän näin. Let's get the hell out of here. No, pahoittelut tosiaan FPS:stä, mikä on aika huono. Ehkä se paranee, kun pääsee pois täältä näin niinku... Tuo ei myöskään ihan optimaalisin toi frapsi näin nykyään. No, no kylläpä. Valoefektit on aika jees, mutta tietysti ne niinku saattaa lagata aika pahasti. Pitäisiköhän meidän vähän ehkä... Varjot on just aika usein niin kuin se mikä. No nyt se heti parani vähän pikkasen joo. No varjot on aika semmosia, että niillä voi kyykyttää niin kuin isommankin koneen. Oltiin tuolla ja nyt ollaan täällä. Jos tämä olisi Skyrimi, niin ryöstäisin kaiken tosi tiiviin. En pysty ottamaan. Pitäisiköhän ihan vinasen vielä niin kuin alentaa näitä. Näin mennyt vaan. Mennyt päälle. No. Nyt se panoin. Tämmöiset paikat tosiaan on omiaan niin kuin tappamaan.
Siististä juoksee. Minkä mitään suuntaan. Okay. Good. Sitä ensimmäistä pelistähän niinku semmosia havaintoja, että esimerkiksi jos sä tapot jonkun suden metsässä, niin se ei uudelleen syntynyt sinne, vaan sitten piti niinku jatkaa. Oh, shit. Siellä on jotain petoja. Jatkaa vähän niinku vähän niinku vaikeimmille alueille sitten. Let's get the hell out of here. Siinä ei pelaaja eteni. Taas tasoja keräteen, mutta että tulee paremmaksi ja paremmaksi. Oh my god, oh, toi ei tainnut olla itsemurha. This place, some people's luck is worse than mine. Let's see. I'll leave it here for a moment. Right. You don't mind if I take this with me, do you? I need it more than you do at the moment. Se ei luultavasti tarvitse. Come on, my pretty! Se on aika vahva. Come with me! Oh, god damn it! Shit! It's broken! Well, this is better than nothing, no, I guess. It really hurts. Steam, tota noin niinku saavutus. What the hell? What are you? Okay, easy boy. Let's make it easy for both of us. Okay, calm down. Worst prison ever. Definitely. I have to get out of here as soon as I can. Toi on tappaa sitä vartijaa. Sinne saavukset ei käytä miekkaa. Toivottavasti. Well, this doesn't look good at all. No ei. Joku on syönyt tuolta jalan. Eikö se on jalkaan tossa? What the hell? Nämä on hirveen hyvässä kunnossa. Eikö on se? Verinen. Damn man, what a mess! Verinpäin ja suolenpätkiä. Oh, come on! It can't be real. Hello. You've already had your time, right? Then I'll be on my way. I won't be bothering you. Okay, okay, easy now. There's nothing to worry about. Okay, I'll stay where you are. Don't make me hurt you. Oh, let me go. Well, you guys are crazy. Keskimmäinen hänen hiirinnakkona torjuu. Vasen oikein. Tota noin niin. Noniin, tutoriaali. Aa, tässä on haettu niinku vähän niinku oikeeta miekkailua. Tää toimis kyllä niinku tuolla peliohjaamalla, tää toimis parhaiten. Tässä ei kai vielä ole. Okei. Mutta on oikeastaan vaan miekalaseista, mutta vastaan noin suunnat tärkeitä. Tämä on Saksasta, eli no saksalaisilla on aina ollut aika hyvät niin kuin selkeät niin kuin miekkailutyylit, siis pitkälle miekalla. No. Okei. Okay. Altilla vaihdetaan kohdetta. Okei, okay, hiirellä pystyy ohjaamaan. Tämä on vähän niinku For Honorissa noin kolme suuntaa, mutta siis kai se niinku vaikeita miekkailua yksinkertaistettuna niin kuin peliksi ihan mukavasti. Mm. Okay.
waiting for? Have you had enough? Congratulations on surviving your first day. Hyvä homma, joo. Siellä kyllä lagitti ihan törkeästi tuossa taistelussa. Mekin kannattaisi ehkä tiputtaa detailit minimiin ja lähteä siitä katselemaan. Good morning. Huomenta vaan. I hope you slept well. Kuntukki. Oh, good morning. Yes, I believe I did. Although I don't remember very much of what happened yesterday. You discovered the local fauna. Those beasts are very violent at night. Conversely, they're somewhat more docile during the day. Luckily, I arrived to hunt something for breakfast. Better than you, eh? Mm. Their meat is a bit tough. But it tastes better than rookie meat. By the way, we haven't been introduced. My name is Diego, and I'm the leader of the shadows in the old camp. I'm... Yeah, that's not important. You're a convict in the colony now. New prison, new life. That's what people say anyway. I'm gonna call you Rookie. All right with you? Hey, that scroll belongs to me. Yes. I borrowed it while you were asleep. Don't worry, Rookie. I'll give it back to you when we leave. It's an unusual document. Normally, rookies come in here with scrolls listing their crimes. That legal formality is meaningless here. It doesn't matter what crimes you committed outside. You'll have plenty of time to work them off here. If you live long enough. Yours, on the other hand, is special. It's red and carries a lacquered seal. Tuli maagien. It's a scroll intended for mages. Why did they give such an important document to me? I suppose they entrusted that it would reach its intended recipients. Whether you were alive or dead. Many rookies don't survive their first day. Especially their first night. Those who pick up the dead bodies and recover the scrolls are paid very well by the mages. There are people here who can make anything into a job, and the desperation doesn't help. You're not as special as you thought, eh, Rookie? Well, I'll have to report yesterday's attack to Gomez shortly. But before we leave here, do you have any questions, Rookie? So what do I need to know about this place? Let's start with the basics. We call it the colony. And we produce ore
for the king. Mä en kuulin sen kansalaisia. That's what we do at the old camp. Tai sitten ei. Inside the barrier, there are three camps. Okei, tässä on taas kolme. And if you want to stay alive, you'll have to join one of them. The old camp is the largest and oldest of the three. And, well, part of my job is also to tell the new arrivals that it's the best place for them. And what about the other camps? Listen, rookie. Alongside the old camp, the new camp and the sect are nothing more than carnivals of mayhem and looting. In the old camp, you'll encounter people from those places who can better explain to you how things work here. As for me, I'll just tell you that the people in the new camp are a bunch of thieves and no scruples. Uh-huh. And the people in the sect are all madmen, obsessed with certain herbs. As you can see, I'm speaking from a position of absolute impartiality. Right. Earlier, you mentioned someone named Gomez. Who is he? Gomez is the leader of the Ore Barons. He's the head of the old camp. The most powerful man in the colony. He's responsible for guaranteeing the ore shipment to the king and maintaining order in the only civilized zone inside this barrier. He's rather peculiar. A man of refined tastes and expensive indulgences. Mm-hmm. You'll see what I mean when you get to know him. Let's say I want to join the old camp. What do I have to do? That would be wonderful news. No doubt about it. You should go to the castle gate. There, you'll find a man called Thoris. Tell him I sent you. Thoris isn't the friendliest person on the planet, but he knows what he's doing. He'll tell you who you have to win over to be accepted. How do I find the old camp? Take this path. Past the clearing with the old tree, there's a guard post. And an abandoned mine. If you go through it, you'll get to the old camp. However, the door is closed for security reasons until I issue the order to open it. I'll go there after breakfast. You can come with me. Why did you help me? You were in trouble, and I happened to be passing by. Call it honor. Call it justice. No one should have to fight without a decent weapon and a fair shot at winning. But above all, I helped you because you're a rookie, and my job is to give you rookies an opportunity. Look, rookie, the colony is very dangerous, and even more so at night. Never leave the camps without being properly equipped. Besides, all you newcomers have the curious habit of getting yourselves into trouble. But I won't always be around to help you. Speaking of trouble,
The scavengers were about last night. Did you see the attack? Joo, on the tulipallo. Yes, I was part of the cargo in the lift when it happened. Diego will remember this. Very interesting. We're still investigating what happened and who was responsible. I think your testimony might be valuable. When we reach the old camp, you should speak to Gomez. I'm sure he'll be very interested in hearing what you have to say. Nyt jos on tulipelhot, niin... Thank you very much. I don't have any more questions. Don't mention it. It's always a pleasure. Hey, you showed promise in the fight, but that's not going to do much good without a weapon. And there are also lots of wild beasts between here and the camps. It would be folly to travel unarmed. You can start by taking a look around the exchange zone near the elevator. I'm sure you'll find something useful there. When you get a decent weapon, come back and we'll go to the old camp together. Hanki parempi ase. Täytyy... Sitäs nää ihan alas, niin katsotaan miltä tää sitten näyttää. Jossain määrin sulavampaa, mutta jotenkin toi on ehkä... Tässä on aina se vaara, että tämä nauhoitus vaan yksinkertaisesti kuolee. Tekstuurit vois olla vähän parempaa. Pidetään varjot poissa. Reunapehmennyksen. Shadow ja post-processing saa olla vähän niinku... Vähän tota noin niinku alempana. Seuraavaksi mä tsekkaan, että nauhoittaako se vielä. Tää näyttäis nauhoittava. Tämä ei ole skyrimi, tässä ei voi ottaa kaikkea. Joo, ei tää mitenkään hyvä tää ruudun päivitys on. Jollain uudelmalla RTX-kortilla tää voisi ollakin ihan tota, jaha. Tää näyttää mielenkiintoiselta. Kenttäiseltä kulttipaikka tai vastaava. Tulee tuollakin mieleen tosta. Tää onkin tuttu paikka. Totten mii. Että tämmönen puu. Jonka luona tapeltiin. Täältäkö sitä tultiin? Okei, tuolla on niitä pinoja. Kaveri.
No niin. Olutta. Rendunkkeet. Tää on sitä arvokasta malmia, mitä täältä haetaan. Ah, it's you. Juuri, et sä oon nähnyt mua aikaisemmin. Tell me, what do you want? And do it quickly. Tai sitten tuo vaan sanoo näin joka tyypille. So, you are... I'm Caden, guard of the exchange zone. This week I worked the morning shift. And this is Rufus. Well, what remains of him. He had to work the night shift. So as you can imagine, I feel particularly fortunate. Now it's up to me to find out what the hell happened here. And try to recover what might still be useful for the old camp. What kind of problems do you have that are so urgent? Well, you see, in the old camp, you can never trust anyone, and even less of those who call you friend. Two of these friends, Cyrus and Bedig, took advantage of the fact that I had to come here to steal from me a very valuable pendant. They know it's important to me, but they would sell their mother in order to get some ore in the black market. Jaa. What does the pendant look like? You'll recognize it easily. It is made of metal and has the shape of the god Adonis. Adonis siinä. No incrustations, no jewelry, no magical powers. It doesn't have much value. Clearly, it was stolen out of spite. Who are these old friends? They were more than friends. In fact, they were former business partners. We had our differences, and in the end, we decided to dissolve the business. But I never thought they would dare steal from me. Okay, let's be clear. If I help you, what can you give me in return? A businessman. That's the attitude. I like you. Tell me, what are you looking for? Or what do you need? We can start there. Well, a decent sword would do me good. A weapon that is easy to obtain and has no owner, if you know what I mean. Oh, I understand. No, toi ei kyllä tarvitse sitä. Okay. I won't tell Gomez anything if you don't tell anyone about our little deal. Okay? Okay, we agree then. The pendant in exchange for the sword. By the way, where can I find Saris and Beric? They've gone to the woods, near the bridge, I think. Be very careful. They are violent people. You'd better be prepared for anything. No. Tää kukaan varmaan ole mukava tyyppi. Okei, nyt mä voin ottaa. No siinä on boksahtanut kyllä kova komeasti. Tosin noi efektit on vähän liikaa siis. Selkeesti tää tarvii jonkin verran työtä. Sanotaan nyt niin päin. Niin roolipelissä. Kaikki vaan mukaan, mikä lähtee. Täällä on tavaraa.
on alla jotain. Kokemusta jotenkään liiskaamista. Selvä. Ymmärrän. Ymmärrän kyllä yskä. En tiedä miten tää välittyy katsojalle, mutta tää niinku kyllä jätättää jonkin verran tää ruutu. Että selkeästi vielä tosiaan alfa-tasolla. Noin periaatteessa niin tästä saa aika hyvän kuvan siitä, mitä tässä voi tehdä. Terve pojat. I'm sorry, Betty. It's the best for everyone. Tappuks tuo just veljensä tai nää vaan? You! Caden sends you to kill me, right? Frickin' bastard! Noni. Täytyy painaa tuota. Ouch. Die bastard. Meni stamina tie sitten. On kyllä edelleenkin niinku vähän niinku sellainen lagittaa jossain määrin. Mistähän me aloitetaan uudestaan? Mä voisin sanoa, että RTX pitää olla kyllä tähän näin uusin näytön ohjaa, jos haluaa. I'm sorry, Betty. It's the best for everyone. You! Caden sends you to kill me, right? Freaking bastard! Siinä meni stamina. Noin.
vain noin puolta ja tota noin. Niin. Wait. Don't kill me. Let's talk. Please. Päätöksiä. No. Ehkä tää on entinen rikollinen. Please. Kaulaa vaan. Näin on tullut jostain. Saalista esimerkiksi Riita. Joo, oluella saa staminaa takaisin, selvä. Hanki parempi miekka. Näitten. Beer, book, uncommon ring, rusty sword, quality meat, books wide, bend. Rappuset ja sitten joku pääkallon kuva. Tässä ollaan me. Lotsiakin ehkä pääsee jossain vaiheessa heittämään. En ole hirveän hyvä missään. Vähän taitoja, mutta osta kartta, niin näet kartta. Ja tässä on nämä sivuhenkilöt. Täällä on miekkaa vai katosko se maagisesti johonkin? Portaat ylös ja sitten siinä on tommonen demonin naama. Tai mikä lienee. Sä nyt teet tuolta tyypiltä katos johonkin se miekka mystisesti, niin muuten kyllä tota noin niin olisin ottanut sen itselle. Aha, nyt tässä voi tehdä ruokaa. Reseptejä, että kokeiltaan käyttää tuota nuotioon. Soihtuja vaan keräille. Nuolet löydetään yksi kerralla. Nää on ilmeisesti rahayksikköä täällä. Jossain pelissä aloitetaan rottia tappamalla, tässä pelissä aloitetaan tökötetään lomalla. Mustikoita keräilemällä ja
Tykkäitä. Aha. Löytyykin asioita sitten. It won't open just by looking at it. I'll need something for the lock. It won't open just by looking at it. I'll need something for the lock. Miten avaimia käyttää? Items. It won't open just by looking at it. I'll need something for the lock. Mulla on avain. Ehkä tää ei ole oikea paikka. Siis tää naamaa ei ole. Tuli ihan kivasti piilossa kyllä, että tässä ilmeisesti tarkoituksena onkin, että pystyy tutkimaan ja löytyy retkeilemään. Joo, kerätään mustikoita. Tietäisköhän toi kaveri mitään niinku... On kyllä aika vähän huonossa kunnossa. Onks mulla mitään, mikä parantais? Saadaan mustikoita sitten. Noniin. Mustikoita syömällä täysin. Superfoodia. Well, haven't you found the weapon yet? Hurry up, rookie. I can't wait here all morning. En tuo takana ole. Tutkitaan ihan kunnolla. Oli tämmöstä kotikin. Kyllä kiitos. Okei. Okay. Vanhoja raunioita ja muuta sellaista. Toivottavasti no ei ole vihamielisiä. On, ne on vihamielisiä. Musiikki tuli vähän myöhässä. Oh.
Sit gameia tarjottiin vaihtoehdot. Complete quest. Hey, Caden, I'm back. I think I've been able to solve the mystery of the robbery and the pendant. Oh, really? Wow, that was fast. Okay, tell me. Did you get the key? I mean, the pendant. Oh, no. I'm sorry. There was a pendant. It's probably already been sold on the black market. What? No, that's not possible. They would never have sold the pendant on the black market. You're lying. Tässä on... It was you who said Saracen Beric robbed you in order to sell it. There was no pendant, but I almost died trying to get it back. Okay. Well, all right. Maybe okay. I invented some context to convince you. In any case, what happened to Saracen Beric? Are they still alive or not? Hey. When I arrived, Beric was already dead, and Saras attacked me. I had no choice but to kill him. I don't get it. You killed Saras and Beric, and they didn't have the pendant. I don't know. There's something here that doesn't fit. Are you sure you searched the bodies well? Well, look, I can't waste any more time with you, okay? Take the sword and get out. Okei, eli tässä on niinku... No niin, saatiin parempi miestä. Otti sen suoraan käyttöönkin. Oh, nyt on miestä. Wow. It's not the best sword I've ever seen, but it's much better than what you had before. At least you'll have a real chance of winning a fight with this one. Anyway, you've already found something to defend yourself with, and this meat is inedible. If it's all right with you, let's go to the old camp. What do you think of Kaido? He gave me the sword. He's not a bad guy. But he's a survivor, and he's been surviving for a long time. You should be wary of him. This sword has a price, and Caden knows it. Always bear in mind that, in the colony, decisions have consequences sooner or later. Okay. All right, let's go. Now sitten. Great, follow me. So, Rookie, quite a show yesterday, eh? Okay, all of you stay where you are. Don't make me hurt you. Very fun. The scene was actually pretty comical, at least to me. That's because it wasn't you risking your neck. If I'd have had a good sword, the fight would have gone differently. Of course. The champion of Corinth single-handedly defeats an army of nocturnal beasts.
I had them right where I wanted them, but then you had to come along. By the way, where are we? It looks like a theater. It's actually an ancient temple that has seen different gods. Okay, se on temppeli jo. Mitkin tuo taustamaan toi. Pyros ja Deinos, and there you have him, Belia. It doesn't really matter anymore. If this is such an important zone, isn't it dangerous to have predators? This big golden Belia sign. Where have I seen this before? Nyt löytyy. Näitten kätköpaikka. Ottaakohan toi yksi kaveri, jos mä... Ne kätkössä piti olla enemmän tavaraa. Siinä. Niin se ei ole... Se oli arkun avain, eikä oven avain. No, tälleen ne löytyy. Mä en vaan niinku tajunnut. Se on vain pedantti. Haa! Okei. Siellä on miekka ja jotain muuta. The attack on the lift. It had to be those lunatics from the new camp. And this isn't the first time we've had problems with them. Tää joku neljäs osapuoli ei ole kolme. And this last attack has been the worst yet. Someday Gomez will get sick of their nonsense and then they'll have a serious problem. No, te varusteet ei ole aivan naurettavia itsessään. Why do I have to worry about the men from the new camp? Because they're a bunch of savages and they don't respect anything. It's survival of the fittest with them. Plus, the new camp doesn't receive any supplies from the outside world. The majority of the bandits over there steal whatever they need. If you run into them, the best thing to do is hide all your valuables and not let them see that you're carrying a good sword. They don't mess around. And the old camp is better than the new camp. Saattaa olla vähän ikävää porukkaa, se uusi leiri. Of course. Next to the new camp, the old camp is a tranquil and peaceful place. Gomez and his old barons maintain order. And the people have very good living conditions, thanks to the trade with the king. We guards are under the barons, and under us are the shadows. The diggers occupy the lowest rung of the community. Everyone who arrives at the old camp starts out as a digger. If you want something better, you'll first have to be admitted to the shadows. Tässä on ilmeisesti mahdollisuus. Tää on niinku se
se niinku täysin sama kuin se eka kootsik. Niin pääsee uraa tekemään. Tämä kysyttiin ja... Are you bored waiting here all day? Tämä on ihan hyvä kysymys vartijalta. Occasionally I use rotten meat to lure the scavengers. But they really laugh around with me. They're lazy animals, really. The thing I miss the most about my long guard duties is a good drink. And I'm not talking about cheap beer or rancid wine. I'm talking about something exquisite. Something different that gives me joy once in a while. You mean something from outside the colony? Yeah, that's right. Sometimes I find a moment to look for things. But given what happened last night, I doubt I'll be able to... Mä löytänyt yhden viinipullon. Tai en itse asiassa löytänyt. I can almost smell the wine from here. I'll see what I can. Se oli se, missä oli niitä susia oli viini. Okay, I understand. And remember, only the clever and the strong survive in the colony. Everyone else ends up being food for scavengers. Or worse. Tuolla on hauskaa luutun kanssa. Me katsotaan nyt se kätköpaikka ja... Onko se ja... Viiniä. Laatu viiniä tosiaan. Strange symbol on the tree. Ah, tota se ei sanonut aikaisemmin. Niin kuin vahingossa alussa päädyttiin tänne. No joo. Parempi miekka todennäköisesti kuin mitä mulla on. Vähän niin kuin mennyt sillä lailla, että... On heti parempi vahinko. Joo, no tällä ehkä kelpaakin susia sitten. Mättää. No. Yourself. You wanted to rob me and keep all the stash. Well, you're going to pay a high price, my friend. No niin, mun täytyy muuten varmaan syödä tässä välissä. Miten sitä varoitettiin, että toi on kova tyyppi? Että toi kannattaa sitten oikeasti pettää vasta sitten siinä vaiheessa, jos on oikeasti niin kuin hyvä tässä pelissä. Tälle ei saattaa käydä.
Kaikesta ei voi itseään puhua varmaan kuitenkaan läpi. Niin, no ei toisaalta tuolla tyypillä ei ole mitään niin kuin syytä olettaa, että oltaisiin antamassa sille yhtään mitään. I knew it! You're keeping yourself. You wanted to rob me and keep all the stash. Well, you're going to pay a high price, my friend. Joo, tää on aika selkeästi se saksalainen miekkailutyyli. Vai, vaikuttaa. Joo, ja koska vaan sankariin. Mä ensin mä muuten otin heti tuossa päihin. Niin. Se on muuten oikeesti kova tyyppi. Ja vähän tällä laillakin tavalla niinku ei välttämättä on. Tämmönen peli tällä kertaa. Dark Soulsin ystävät saattaa niinku itkeä todellakin niinku ilosta, että niin kuin peli, jossa oikeasti annetaan isän kädestä, niin aina välillä. Joo. Nyt ihan vaan niin kuin kaikki vaan minimille, niin. Katsotaan, jos toi menisi tuolla. Tosin se yksi kaveri varotti niin kuin meitä, niin joo, älä niin kuin ei kannata niin kuin ihan kokenetta tyyppiä mennä haastamaan. Vielä yrittää tosiaan. I knew it. You kept the key to yourself. You wanted to rob me and keep all the stash. Well, you're going to pay a high price, my friend. Vielä lyödillä. Joo, nyt kova tyyppi kyllä.
I knew it! You kept the key for yourself. You wanted to rob me and keep all the stash. Well, you're going to hang out. Yks. Tuossa se on. No näin rikotaan peli. Poistuin taistelusta, niin... Ei, että se on hirveen vihana. Toivottavasti et. Vähän. Vähän detaineja lisää, niin kestää peliä katsoa, mut niin. En tiedä, olisiko sen pitänyt noin mennä, mutta... Ajatellaan vaikka niin sitten. Diego on jäänyt siellä juttelemaan. Mä pistän vähän... Tuon aika nää ja post-processingia ja... Tää voi näyttää ihan hyvältä niinku... Hello again! What can I do for you? I can almost smell the wine from here! I'll see what I can do. Eli tuolla piti viiniä tuoda ja siihen susipaikassa oli. Joo. No se yksi tyyppi oli ihan kova taistelija. No niin, eli... Parikin paikkaa susille. Niin... Sitä ensimmäistä peliä kehuttiin, että niin kuin kaikki minikuestista lähtien, niin mitä oli, niin ne tuntui sopivan maailmaan. Eli ne ei ollut niin kuin irrallisia osia, niin kuin jotain, niin kuin, että hei, vie paketti, tämä paketti tonne. Vaan että ne oikeasti niin kuin tuntui elävältä se maailma, että... tehtävien kautta, mitä pelaaja sitten suorittaa. No niin, eli susihukkasia tällä kertaa nyt taas tulee niin porukalla kimppuu. Jos pystyisi vähän niin kuin olemaan ovelampi tällä kertaa. Lopettaa tämän uitomisen. Mä aina niin kuin ton staminan niin kuin kulutan aivan liian nopeasti pois näköjään. Se vielä ottaa ole kohteeksi, kun ei ole vielä vihamielisiä niin sanotusti.
osumisen kanssa oli hieman ongelmia äsken. Joten ei ollut mukavaa. Kuti eri tasoilla, niin toi meinannut osua toi miakka siihen suteen. Ei ollut tyylipuhdasta. Mutta eiköhän tää suunnilleen toi. Loot Wolf. Lähdet ottaa noin kaiken irti. Täällä on joku puukko. Turkkiinti hampailla. Jo tässä näin oli itse asiassa tämän kanssa. Täytyy katsoa varmaan videolta myöhemmin, mitä se on tapahtunut, että joo, ei. Voi myös lagista siis johtua, että... No niin, okei, tää ilmoittaa, että nyt mulla löydettiin viinipullo. Se olisi kiva, jos pääsis painaa heti nappia, että vois lukea noin laput saman tien. Aha. Salakuljetusta. Rahaa ja nuggetteja. Kiva olisi, jos se lopullinen versio tulee olemaan hyvännäköinen sekä sulava, että niin. Mut luultavasti tää saattaa olla niitä pelejä, että suositellaan, että kannattaa PC-pelaajien niin kuin hommata RTX-näytön ohjaaja. Mulla ei ihan paras mahdollinen tää pelikone, niin ei tiedä, pitäis melkein hommata uusi. Ja sitten sama juttu, että onko se nyt tuleeko se edes olemaan yhtä sulava. Siis se vanha pelihän ei ollut sulava. Ja sitten joku Kingdom Come esimerkiksi niin kuin hetkinen tsekkiläinen porukka, joka sen teki, niin ei niilläkään se ihan täysin sulava on, koska niillä ei ole valtavia määriä niin kuin resursseja pistää tuohon kuvatestaukseen. Mutta mennään katsomaan kylää, että minkälainen se on, tai kaivussiirtokunta, vankila, yhdistelmä. Ovekin vähän haavuttu. You here again? What do you want? Hey, I think I've found something that'll brighten your day. A bottle of wine from the harvest of King Robur II himself. Thanos? How on earth did you get that? Only Gomez has access to this level of quality. Well, it's a long and bizarre story. I'd rather not know. In any case,
I don't think my boss would miss a bottle, do I? I can almost smell the wine from here. I don't think so. There are lots of bottles, and it's normal to lose one along the way. Oh God, isn't it? I like you, dude. I knew I could count on you. Or so I thought when I saw you with Diego. Let me give you this in return. It's not much, but it's the best I have right now. Still, I think you can sell it easily if you want to get some more. And again, thank you so much for giving me this wonder. I will toast your health. Okay, I understand. And remember, only the clever and the strong survive in the colony. Everyone else ends up being food for scavengers. Or worse. Stomp, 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 koska näistä saa kokemusta. Ja ruokaa. Kannattaa katsella. Tyhjä pullo. Vartijoiden vieressä tietysti. Sinun luuranko. Tämä on kaivospaikkaa niinku. Se on työkalu, eikä... Aha. Taikasormus tai joku vastaava. TMS. No ei näytä mukavilta. Vaarallisia petoja näköjään on aika lailla, niin... Tässä ei oikein tiedä, että... Toivottavasti on ihan hirveän kestävä. Mustakaan ei tuu sillä lailla niin hyökyaallon tapaa. Sitten taas hangaroundi. Ilmeisesti ainoastaan yksi tapa tällä rangaista rikoksista, mitä kaikki kuitenkin tekee. Okei, tässä pystyy... Oh, this is disgusting! Why do wolves eat this crap? No niin, eli pystyy niinku... Mut täytyy tarkistaa, onko toi alkuperäisessä pelissä, että sä voit... houkutella jollain niinku... eläimiä. Bloodwing, I didn't expect to see you here. I thought Gomez was going to send Jackal. Nah, Jackal has to supervise the South Zone. So it's my turn to control the North access to the Exchange Zone. And who the hell is this? Another of your clumsy apprentices? I hope this one at least knows how to hold a sword. Yeah. I can defend myself better than you think. Trust me. Yeah. He's right.
So far, he's survived his first day, which is no mean feat. Anyway, are we going to the old camp now? No, Diego, I can't leave yet. I have to settle a debt with Drax and Radford as soon as possible. This new camp crap is really insistent, you know? Who are Drax and Radford? They are new camp hunters who normally work near the north gate of the old camp. And like good new camp scum, they can't be trusted. Yeah. They'll try to stab you in the back as soon as you turn around. Kiva rintapanssari tulla. An old camp soldier in debt to the new camp. Strange, isn't it? Watch your tongue. I'm an old camp guard, not one of your kindergarten friends. I don't have to give you any explanation. I need snapper meat and a wolf tusk, that's all. That was the agreement. The sooner I fulfill it, the sooner I'll forget about them. Well, I think you got a mission, rookie. Wait, what? Slohomma. Don't worry, Glover. He'll bring you what you owe. Tämä on käyttökortti. Luottokortti tää kaveri. Toi hoitaa. Hello, I'm here. Believe me, he has several hidden virtues. He only needs training, that's all. Have you seen any wolves or snappers nearby? Yeah. At the top. Near the watchtower. I saw a wolf and around the area a snapper trying to catch some unsuspecting animal. What the hell is a snapper? You know, the snappers. You fought them last night. They're a little bigger than the scavengers. Don't worry, I'm sure you can handle them. Well, actually, the scavengers are the snappers' menu. Anyway, it'll be fun to see what you can do, kid. Bring me the snapper meat and the wolf's tusk, and we'll keep talking. Miten nää on tänne päässä? No en tiedä, mutta toi varmaan kauskalankeri. Niin, tää muistuttaa tästä näin, että me pystytään. Tuohon tiputtaa ollut mitään. Tämä alue on niinku tyyliin, että just se... Ah!
oli kyllä. Et on nyt ihan niin hyvin toimit toi lihalahoukuttelu kuin voisi kuvitella. No. It's closed. I'll need something to open it. Mä en kyllä tiedä, miten noin on päässyt tonne, tänne vuoren huipulle, mutta ehkä tää on tää, no, videopelilogiikka. Expecting this. Yes, it's been a very easy mission. It was enough to slay a huge wolf and a killer snapper, and all with this crappy sword. I told you, this guy has what it takes to do the job. Good job for a rookie. Take this, and remember, you can always come to me at the old camp. Well, that's very generous of you. Not generous, smart. If you need protection, I can provide it. For a small price. As long as you can afford it, of course. Yeah. Bloodwind doesn't lift a finger if there's no ore involved. That's his philosophy, isn't it? More or less. Well, rookie. Now I need you to go up to the watchtower and extinguish the beacon. You remember I'm new here, right? What watchtower? In the colony, we use old abandoned towers to send messages remotely. A good flame is usually seen many miles away. That's it. Normally it will be enough to knock on the door, but after the incidents of last night, Gomez has improved the security. And that's why the old camp soldiers will only open the door if they see that signal. And where's the watchtower? You can go up the road or take the elevator, as you prefer. It's at the top. Near where Bloodwind saw the snapper. Once you're there, you can use this key to open the door. All right, I'm on. Sinne takaisin sitten. Ja sinne löytyy. Kokemuspisteet otetaan, mitä tarjotaan. Tuosta punnerretaan ylös ja... Tuota, ettei tipahdeta. Use beacon.
No, sä viitti tulla tänne. Okei. Okay. Tämä on periaatteessa tutoriaali tämän pelillä. Welcome to your new home, Rookie. And this is just the beginning. Siellä on se siirtokunta. Joo. Lineaarinen, toisaalta se on tutoriaali. Alfa-tasolla, joo, ehdottomasti. Mut kyllä mä näkisin, että tää on niinku ihan hyvin modernisoitus. Gothic 1 niinku saattaa olla. Et mielenkiintoista nähdä, että minkälainen tästä sitten tulee. Tosiaan niinku. Näköjään niinku yritetään hakea sitä Witcher-tyyliä ja täysin ääninäytelty ja ilmeisesti yksi päähenkilö, mutta että saan nähdä, että voiko vai esimerkiksi naisella pelata. Koska sehän tarkoittaa tuplamäärää sitten noita noin niinku paljonko joutuu nauhoittelemaan niinku ja tekemään animaatioita. Vaikka sen kuinka hyvin tekisi, niin kyllä se jonkin verran työtä lisää. Ja sitten tuo niin kuin äänien nauhoitus on lähinnä sellainen, mikä maksaa aika paljon. Vaikka ei tuossa nyt ihan aina niin kuin lipsynkki toiminut, että niillä on joku systeemi siinä sitten. Mutta tämä todella kova niin kuin alfatason demoks tämä näin. Selkeästi näkyy, että on vähän isompi tiimi niin kuin tekemässä tosiaan. Iso firmakin. Sanoisin, että kyllä tätä kelpaa odotella sitten, että mutta tämä ilmeisesti tulee olemaan vähän samanlaista grindiä kuin mitä niin kuin alkuperäinenkin peli oli, että mutta tämä vahvasti haarottuva tarina ja tällaista näin. Miekkailu tuntuisi olevan niin kuin aika lailla niin For Honor-tasoa, että sä vaihdat kolme kulmaa ja riippuen niin vastustajan asennosta, niin saa erilaisia hyökkäyksiä lyötä eri suuntaan. Torjuntamahdollisuudet on paremmat. Tietysti jos sä lyöt ensin, niin saat sen stakkeroimaan. Eli tämähän on itse asiassa ihan niin kuin toimiva taktiikka sekin. Mutta saksalainen pitkä miekkailutyyli on ollut selkeästi niin kuin esikuvana ja niin kuin pelit vähän menee niin kuin realistisempaan suuntaan sen miekkailukin suhteen. Mutta epäilin, että pääsenkö loppuun asti tässä demossa, mutta pääsin tosiaan loppuun asti. Hyvä homma. Ja ensi kerralla jotain muuta sitten.